Moi, nyt mä teen uuden videon tänään. Miten tehdä slaimia. Teen tämmösen hienon slaimin. Tää on tosi helppo oikeesti. Mun mielestä ainakin tämmönen. Se on vähän tämmönen mureneva, mutta nyt kokeillaan, että miten se käsittelee tämän. Elikkä tää on mullekin uusi testivideo, mutta mennään suoraan aineksiin. Ensiksi varmaan totta kai tarvitset nämä kaksi perusasiaa, eli kippo ja joku, jolla sä pystyt sekoittamaan. Mulla on vaan veitsi. Ja tää on muuten myrkky lima. Sitten sä tarvitset tätä fairia. Sitten tarvitset käsienpesuainetta ja maissitärkkelystä tai perunajauhoa. No se on melkein sama asia, mutta kuitenkin mä nousen vähän pitemmäksi. Kuitenkin näin. Sori, mun on pakko tulla. Näin. Eli aloitetaan laittamalla tähän astiaan käsienpesuainetta niin paljon kuin sitä tavallaan slaimia haluaa. Mutta kun tähän lisätään vielä fairia, niin sitä kannattaa vähän vähemmän lisätä. Sitten mä lisään saman verran tätä kun tätä käsienpesuainetta, niin lisäätte niin paljon kuin te haluatte slaimia ja sitten sekoitatte ne yhteen tosi hyvin ja tarkasti ja huolellisesti. Mun pitää välillä huutaa meidän koiraa, koska se menee lintujen luokse niin. Täällä! Ja sitten se on sekoitettu, tää on tosi nopea resepti, mutta kuitenkin. Niin mä nyt kokeilen lisätä tämän, koska mä en tiedä miten tää käyttäytyy tän kanssa. Mä en kukin kokeillut niin. Lisään ton verran vaan tähän näin. Entäs sekoittuu tänne joukkuun. Uskon, että tästä tulee jotain liikkuu, koska tästä siis kuten yleensä rasva tuottaa sen, että nyt tässä sulautuu tänne joukkoon. Ihan pakko tulla tätä mun penkkiä, koska näin. Nyt tää on tän näköistä. Täällä on vielä tämä on vielä ilman sekoitettu, koska tää on vielä täällä. Näin, nyt se on ton näköistä. No, mä en pysty näyttämään tätä, koska tää on tämmöinen etukameralla. Niin vähän vaikeeta. Kuitenkin. Näin. Nyt mä sitten rupeen lisäämään perunajauhoa. Pikkusen kerrallaan aina. Otan tosta mun hienon astian. Tämmösen astian, johon mä pistän tätä. Mä en laita nyt hirveästi tätä ihan hyvältä, vaikka tää tarttuisi. Nyt mä laitan tän tänne. On tämmönen lusikka sitten, tää on hirveän sekaisin, mutta. Ja sitten mä sekoitan sen sinne yhteen. Mä lisään koko ajan vaan tätä tälleen. Mä teen tän taas tälleen, tässä mä kuvaan tän koko projektin, että tiedätte, että kauan tässä kestää, että oikeasti syntyy tämmöiseksi hienoksi. Mä otan varmaan taustalle jotain musiikkia. Sitten mä vaihtuin sen housuun, koska olen ihminen. Enkä ole mikään idiotti. Siis olen idiotti, kyllä tiedän sen itsekin. Älkää tulko haukkumaan siellä kommenteissa, että olet idiootti, kun mä tiedän itsekin sen jo. Jotain huonoa laatua, koska mä tiedän, että on tosi huonoa, mutta mä tykkään tehdä YouTube-videoita ja kuvata itsestäni videoita ja tehdä kaikkea YouTuben kanssa, kun YouTube on mulle lähellä sydäntä.
Sitten mä lisäilen vaan näin. Au. Ja sitten tästä alkaakin syntyä tämmöstä pökköä. Tämmöstä pökköä. Nala! Niinhän. Tuu vaan tänne. Tää varmaan antaa kohtuulle ruokaa, kun pitää koko ajan huudella sillä. Tule tänne. Niin, pitää koko ajan nousta. Ei taas sulle. Nyt haluaa tässä slaimia taas. Se luulee, että on tietysti ruokaa, niin. Tää alkaa tämmöistä kovaksi muuttumaan tällaiseksi. En mä pysty taas sitä näyttämään tuollaiseksi kovaksi mösköksi. Mä oon siis meidän keittiössä ja sit mä lisään tähän taas. Tää on cool hommissa. Mutta varmaan tehtä taas 1000 kertaa enemmän, tai siis kauan. Se laittaa koko ajan mitään lisätä. Pitäisi niin kun tehdä uusia. Koska tää sit pätkäsee jossain vaiheessa taas. Mä yritän tehdä tänne mahdollisimman nopeasti tän slimin. Tää vahtii hirveästi että toi ei sammu. No mä kuitenkin sekoittelen tätä, niin mä kuvaan kohta uudelleen. No nyt tää muuttuu tämmöiseksi kököksi. Niin nyt mä en enää varmaan lisää tähän, ettei tästä tule ihan semmoista mössöä. Näin. Laisin käteen. Ja tää on melkein samanlaista. Mä rupean lisäämään myös tätä rasvaa pikkusen tänne. Koska kyllähän sitä rasvaa pitää, että tästä tulee vähän parempaa, koska toi katkeilee ja kaikkea muuta asiaa. Näin. Sitten tästä tuli tämmönen hieno. Oho, sos. Mä vähän lisäilen tätä lisää, koska tätä rasvaa siis, koska niin kun miksipäs ei. Ja nyt tästä tulee tämmöisestä liukasta tietysti, kuten aina. Kyllä musta ainakin tää toimii ja ainakin musta. No mä tykkään tästä slimeista. Tää on tämmönen eka mun myrkky, tää on lima. Koska tää ei oo myrkkyä mun tietääkseni. Oliskaan perunajauho tai mä en käytä mitään aktivaattoria, paitsi niin toi perunajauho on tavallaan aktivaattoria, koska se aktivoi sen. Tää rupesi taas tarttumaan kivasti, koska tätä on niin paljon. Sitten tätä pitää vaan tätä perunajauhoa, vaan ei perunajauhoa, maissitärkkelystä tai perunajauhoa, kumpaa se ikinä nyt haluat käyttää. Mutta tästä oikeesti sotkeen mä varoitan ihan sikana, jos kattokaa vaikka esimerkiksi käsiä. Jos tää ei toimi toi maissitärkkelys, niin tai siis kyllä kaikki nämä toimii, huomaat varmaan, että tää on slimea. Niin, mä on slimea. Ja niin kaiken puolin on slimea ja kaikkea. Ja tää leviää tällä hienosti. Menee kakkamuotoon ja kuuluu ääntä ja kaikkea. Tää on hyvä slime mun mielestä ainakin. Niinku ajattelee semmoista kakkaslime, joka on myrkyllistä ja pistää ne kupponit sivuun. Niin esimerkiksi katsoo, kun tää tulee kakkamuotoon, niin tästä kuuluu ääni tosi hyvinkin. Sitten kun tää leviää, tää on tämmöstä tavallaan kuin niinku joku ihmeellinen aine. Semmoiset niinku tavallaan slimea ja tavallaan semmoista vettä tavallaan tai tämmöstä. Jännä homma, sitä kovettuu ja sellainen. Mä pesin kädet, ottakas hetki. Ja sitten kuivaan. Näin. Näin. Niin kun katsoo sellainen on, mun pitää vähän selittää, oh my god. Näin, kattokaa vaikka. Tää on slimea, tää on... Nala! Nyt sieltä lintujen huoneesta pois. Nala! Tule. Tää on, kattokaa, slimea. Sitten kun tästä kuuluu ääni. Tää ei vaan kuulu tohon mun puhelimen mikkiin. Tohon noin. Ei kuulu, mut kuitenkin heittää venyy. Tää menee kakkomuotoon.
Mä puhun vähän slimeista. Mut joo. Kiitos kun katsoit tän videon. Nähdään ensi videossa. Ja muuten laittakaa kommenttia, että jos te haluatte lisää. Mä sanoin kyllä sen jo tuossa alussa, mutta kuitenkin menkkailen tätä koko ajan. Ja sori, tästä tuli hirveän pitkä, mutta mä en oo tehnyt yli kuukauteen vai... On sitten yli kuukausi varmaan. Mutta kuitenkin. Tää ei mun mielestä ainakaan mene huonoksi millään tavalla. Tähän jää jäljet ja kaikkea. Tää on hyvä slime. Mutta tää väli jää vähän kiinni, mutta tämmönen kuitenkin. Mä näytän vielä kakkamuodon, koska se on niin hieno. Kaikki aina tekee sellainen tällainen. Mut joo. Tällainen tästä video tuli. Tämmönen hieno. Ja joo, tämmönen hieno slime. Mut joo. Näin. Tämmönen tästä tuli, mutta mä en enää pitkitä tätä videota, joten moikka, nähdään ensi videossa.